Ja Retroyka täällä terveemme pelaillaan Motor Racer 2. Ulkona liikkuminen edelleen vaarallista ja sitä pitäisi välttää, joten nyt on paras mahdollinen aika istua siellä kotona ja kaivaa se kännykkä esiin ja tsekkailla, kun Retroyka pelaa vanhoja pelejä. Motor Racer 2 ilmestyi siis PlayStationille vuonna 1998 ja varmaan parille muullekin alustalle, joita en nyt tiedä, PClle ainakin. Mä pelasin tätä ensimmäisen kerran joululomalla 1998, kun yksi kaveri sai tämän joulupukilta ja lainas mulle sitten joululomalla tänne yhtenä iltana tai kahdeksi illaksi tai whatever, ja erään kaverin kanssa sitten väännettiin tätä periaatteessa niin kuin parioita putkeen ja pelattiin kyllä niin kuin koko peli ympäri. Ja nyt tuossa on jännä juttu, eli neljästä vaihtaa kuvakulmaa ja X-stä kaasuttaa ympyrästä jarruttaa. Mä kävin vähän rukkaamassa noita kontrolleita sillä, että mä saan X-stä kaasuttaa, koska toi kaasuttaminen tosta oikeastaan analogitikosta ei vaan oo mun juttu. Tässä on siis asfalttiratoja ja sitten tommosia niin kuin hiekka, mutakrossi. Iskee niitä nyt kutsutaankaan ratoja. Mä oon nyt jäänyt aika nätisti viimeiseksi tässä näköjään. Tää on kyllä siisti tää kuvakulma tästä ajajan silmistä. Joo, tosiaan siis kaverin kanssa silloin pelattiin, mä en ikinä itse omistanut tätä peliä, mutta tuli aika lailla kyllä läpikotaisin tää vedettyä, kaikki radat läpi ja kaikki. Ja just silloin saatiin tää lainaksi ja sitten kaveri toi ohjaimen meille ja pelattiin split screenillä niin kuin illasta aamuun tätä näin ja vedettiin muistaakseni vuorotellen asfalttia, vuorotellen crossirataa. Se oli kyllä hubaa silloin. Muistan, että tykättiin silloin tässä pelissä todella paljon. Ja sen jälkeen mä en varmaan ole itse asiassa tähän peliin koskenutkaan. Melkoiset rockit kyllä sai. Kyllä mä toi yksi jatka saada ainakin kiinni. Mä en muista yhtään, miten tää split-screeni tässä toimi. Mutta ainakin muistaakseni siinä ei suurempia valituksen aiheita ollut, koska me sitä pelattiin niin monta tuntia putken. Katsotaan replay, miltä tää näyttää. PlayStation 1 grafiikka on kyllä karua katseltavaa nykypäivänä, ei pääse yli eikä ympäri. Toki siis on Saturnia monet Nintendo 64 pelitkin ja Kybleikka ykkösellä on edelleen peleihin, jotka on ihan nättejä katsottavia, mutta kyllä tää rujoaa enemmän mitään. Huomaa, että vuoden 1994 laitteistosta on kyse, se on todella vanha, erityisesti 3D-konsoliksi. Mietti, että 1994 tosi monet pelasi vielä niin kuin 8-bittisellä Nintendolla ja oli täysin tyytyväisiä siihen. Super Nintendo oli monilla. PlayStation 1 julkaistiin Japanissa silloin, mutta se oli siihen aikaan jännittävää, koska Pleikka 1 pääsi oikeastaan vauhtiin vasta niin kuin kunnolla, ehkä joskus 97. Silloin alkoi olla niin kuin oikeasti silleen, että siitä tykitystä tuli joka tuutista. Ajat oli tosi erilaisia silloin. Mun mielestä PlayStationin parhaat vuodet oli ehkä 98 ja 99. Jopa 2000kin ehkä. Tälleen näin niin kuin from the top of my head. Kokeillaan niitä crossiratoja. Mutta kyllä ne oli hienoja aikoja Pleikka 1:llä vedellä noita jaetun ruudun pelejä kaverin kanssa. Mulla on periaatteessa itse asiassa, ei periaatteessa, vaan mulla on tää sama telkkari täällä peli, mun retropelihuoneessa edelleen, jota mä käytin silloin 90-luvun puolivälissä 2000-luvun alussa. Tää tismalleen sama telkkari on mulla täällä edelleen. Tän koko on siis
mä en tiedä, onko se 20 vai 21 tuumaa, ehkä 20 tuumaa. Ja tuolta vedettiin välillä, se oli neljäänkin osaan jaettu. Siinä ei hirvittävän montaa tuumaa jäänyt per äijä. Mutta se oli mahtavaa, se oli ihan supermahtavaa. Harmittavaa, että nykyään ei enää jaetu ruudun pelaamista ole niin paljon kuin silloin oli. Nythän siihen riittäisi koneiden tehot ja ruutukoot. Mullakin on 49-tuumainen telkkari tuolla, niin siihen voisi laittaa neljä osaa aivan mainiosti. Ei itkettäisi yhtään. Mutta ei tosiaan sellaista, niin kuin, ei oikeastaan niin kuin hirveästi ole. Ja just tämä laitteistojen tehot riittäisi tosi hyvin, koska just Pleikka ykkösen aikaan, niin jos oli kahteenkin osaan jaettu se ruutu, niin se saattoi tarkoittaa sitä, että ruudun päivitys oli tiputettu reilusti ja piirtoetäisyyttä oli saatettu heikentää. Jostain peleistä oli otettu musiikit sitten kokonaan pois ja tulla ruudulle. Mä en tiedä, kai sekin jotain auttoi sitten. Prosessointitehoa riitti sitten kaikelle muulle, kun ei tarvinnut enää musiikkia soittaa levyltä. Mutta silloin näiden juttujen kanssa elettiin. Nyt tää on kyllä, nyt mä en kyllä niinku saa mitään selvää tästä, että mitä hittoa tää ruutu tapahtuu. Mä muistan, että silloin mun mielestä asfaltti ja Sora tuntui ihan erilaisilta tässä, ihan erilaiselta tässä Moto Racer 2, mutta nyt mun on pakko myöntää, että tää tuntuu melkein samalta kuin se asfaltti. Tää Speedossa ei ole ihan hirvettävän suurta eroa ja jotenkin tätä crossirataa kaikkien hyppyne on tosi vaikea nyt seurata tässä. Useinkaan mä en näe yhtään, että mihin ihmeeseen mä oon menossa. Koska mun yrittää täältä pyöräilijän takaa kuvakulmasta. No nyt tää on vähän selkeämmän näköistä ehkä. Mä en vaan osaa ajaa tälleen, että tää kaveri näkyy tässä ruudulla. No kyllä nämä hypyt tuo tähän itse asiassa aika paljon uutta elementtiä verrattuna tuohon asfalttirataailuun. Silloin mä muistan, että meidän mielestä nämä molemmat oli tosi siistejä. Meistä ei minusta ja minun kaverista, pelikaverista, niin kumpikaan ei osannut oikein sanoa, että kumpi on siistimpää tämä crossiradalla vetäminen vai asfalttiradalla vetäminen. Mutta se toi just semmoista hyvää vaihtelua, koska jos olisi ollut pelkkää asfalttia, niin se olisi ehkä käynyt tylsäksi, mutta sitten mä muistan, että me vedettiin tyyliin joka toinen tai kaksi ja kaksi sellainen, niin kuin, että eka asfaltilla ja sitten crossilla, ja se tuntui tosi erilaiselta silloin meidän mielestä. Ja onhan tää kyllä. Mä en vaan taju tätä kitaravingutusrämpytystiluttelua täällä taustalla. Toivottavasti siihen ei ole muuten mitään lisenssiä millään EA:lla vuodelta 98, mistä ne alkaa sitten kitisemään YouTubessa. No, jää nähtäväksi. Mitä ihmeellisimmistä peleistä on tullut nimittäin copyright-valituksia, kuten Nightmare Creatures-videosta. Siellä oli jossain kohti, siinä näkyy vielä se kohtatyyli 304-309 soi. Mä kuuntelin sen, mutta en mä tajunnut mikä musa siinä soi, mistä tuli copyright-valitus, mutta tosi outoa. Näiden ympärillä pyöriminen on tosi hämärää. Ja Apex Legends-video lähti kokonaan pois, koska ilmeisesti mä en tiedä niin kuin mikä siinä oli ongelmana. Mulla ei ole mitään hajua. Joku striimi, joku juttu siinä oli, mutta en oikein ymmärtänyt, mistä ne kiukutteli. Mutta siis mun ei annettu itse poistaa sitä, vaan YouTube poisti sen itse silleen, että se ei ollut enää nähtävillä. En tiedä. Kokeillaan se uudestaan. Ai sama rata. Ei sama rata. Siihen aikaan just 1998 me pelattiin Gran Turismoa ja sit vähän ennen sitten me oltiin pelattu Test Drive 4, Need for Speed. Mä en nyt halua valehdella. Hot Pursuit 2, ehkä. En muista enää.
Ja olisiko ollut joku Porsche? Ei muista enää. Sitten oli Ridge Racer-pelit oli. Mutta oikeastaan niin ei ollut yhtään sellaista, missä vedeltiin kaksipyöräisillä. Ja tämä oli sen takia tosi tervetullut meille. Nyt mennään värin perusteella. Violetti prätkä. Wow. Joo, tämä oli sen takia tosi tervetullut meille. Me oltiin pelattu Mega Drivella Road Rashia, mikä oli ainakin meidän mielestä silloin tosi hyvä peli. Jos siinä kaatui, niin sitten piti juosta sinne prätkälle takaisin ja nostaa se, ja siinä oli rahapalkinto ja pistesijoituksille, ja sitten pystyi ostamaan parempia prätkiä, ja me pelattiin sitä tosi paljon Mega Drivella aikana. Sen voisi yrittää hankkia. Mä en tiedä sitten, miten nämä Pleikka ykkösen Road Rashit, niitähän tuli sitten uudemmillekin laitteille, että oliko ne mistään kotosi. Mä en itse asiassa tiedä, oliko se Mega Drivein Road Rash mistään kotosi, koska silloinhan pelattiin vaikka huonoja pelejä. Jos oli vaan peli pelattava, niin se riitti. Miksi tää ei näytä asfalttiradalta mulle? Tää on niinku täällä Saharassa. Kyllä tässä vähän niinku tämmönen joku melkein asfaltin tyylinen päällyste on. Ei, kyllä tää menee ihan eri tavalla kuin toi crossipyörä nyt, kun mä vaihdoin tänne takaisin. Niin. Kyllä tässä on ihan erilainen fiilis ja tuntuma. Sekään ei ollut siihen aikaan sanottua, että erilaisilla tiepä... Nykyään jos miettii vaikka Dirt Rally 2, niin siinähän tuntuu hyväkuntoinen asfaltti, huonokuntoinen asfaltti, sora, raskas sora, muta, vetinen sora, niin kuin kaikki nämä tuntuu ihan erilaisilta siinä auton renkaiden alla. Mutta vuonna 1998 ei todellakaan ollut minkäänlaisia tehoja toteuttaa tällaisia asioita. Et se oli oikeastaan niin kuin periaatteessa se ja sama, että ajat sä jossain mutapellolla vai ajat sä asfaltilla, niin se oli melkein se ja sama. Monissakin peleissä se että jos jotain jonkinlaista eroa oltiin saatu tehtyä, niin se ei ollut yleensä tehty kauhean hyvin. Tässä mua ehkä vähän häiritsee tää kaverin kaatumattomuus. Saadaanko me tätä prätkää kaatumaan millään nyt? Vauhti on nyt 200... Ei se kyllä kaadu. Mä ajan tohon niinku penkkaan, niin se vaan kimmottaa siitä. Melkein 300 vauhtia siinäkin. Kaveri ei mennyt nurin. Jos Mega Drive Road Rashissa mentiin nurin tällaisesta, niin kyllä pitäisi mennä Motor Racer 2:ssakin. Pystyis mä keulimaan edes tässä. Muistaakseni tässä pystyy keulimaan. Mä en ehkä pysty keulimaan, kun mulla on 240 vauhtia nyt jo valmiiksi. Hidastetaan tohon noin, lähdetään keulimaan. Ei se kyllä lähde keulimaan. Näet keulia pitää pystyä. Ei se kyllä lähde keulimaan. Mulla on semmonen fiilis, me aina keulittiin tässä, mutta ehkä mä muistan omia. Vuosi 1998 oli kyllä aivan upea videopelaamisen vuosi. Nintendo 64, PlayStation, siihen aikaan Sega Saturnikin vielä eli ainakin jotenkuten, ja pelejä. Voi vitsi, mitä pelejä siinä vaan tuli. Tää ei oo kyllä niitten parhaiten joukossa tää Motor Racer 2, mutta se oli... Mistä mä edellisessäkin videossa itse asiassa puhuin, niin se oli just siistiä silloin, kun joku kaveri oli saanut jonkun peli, mitä sä et ole ikinä testannut, ja sit sä lainaat sen viikonlopuksi ja pääset pelaamaan uutta peliä vähäksi aikaa muutamaksi päiväksi. Se oli parasta hupia. Aika pitkät latausajat. Tuo 1998 tuli kyllä ihan uskomattomasti hyviä pelejä. Half-Life 1, Ocarina of Time tuli, silloin Banjo-Kazooie tuli. Sitten tuli
Thief Dark Project, tuli mä tässä luen jotain nettisivua, Baldur's Gate, Pokemon Red, Pokemon Blue, Metal Gear Solid tuli 1998. 98 on saattanut olla yksi kaikkien aikaan parhaista pelivuosista ikinä. Mitäs nää on? Miksi tässä on niinkun... Nää on niinkun sinisellä pohjalla. Tätä me pelattiin kai äsken. Sitten nää on näitä dirt bikeilla vedettäviä free flight. Nää on tämmöselle violetilla pohjalla. Sitten täällä on... Onks tää niinkun vaikeustaso jotenkin? No, kokeillaan vaikka tuota. Mahdollisimman kovalla kiihtyvyydellä ja automaattivaihteella vedetään, niin ei näytä ihan hirveältä tämä ajaminen. Tässä on pitkät lataaseet. Nyt mä kyllä tykkään enemmän tästä crossipyöräilystä kuin asfaltista, paljon enemmän. Mä olin just sinä vuonna saanut, ainakin muistaakseni mä olin just sinä vuonna saanut DualShock-ohjaimen PlayStationille. Siihen asti oltiin pelattu alkuperäisellä PlayStation-ohjaimella, missä ei ollut siis analogitatteja eikä tärinöitä. Ja sitten kaikki pelit, missä oli tärinät, kuten tämä, niin oli mun mielestä aina ihan supersiistiä. Kyllä se tärinä on erittäin hyvä ominaisuus ohjaimessa. Sen huomaa, jos pelaa jotain peliä. Ja sitten ohjaimen akku alkaa olla sen verran lopussa, että se ei enää tärise, niin tuntuu, että kaikki tuntuma häviää ihan täysin. Tämä oli mulle suuri ongelma esimerkiksi silloin, kun PlayStation 3 julkaistiin ja Six-Axis. Ohjaimen ensimmäisessä malleissa ei ollut tärinöitä. Ja se oli aivan hirveetä. Onneksi sitten Sony sai lisenssit kuntoon ja DualShock 3 tuli markkinoille. Saatiin ihan ihkaakeet tärinät taas ohjaimiin. Kyllä taas maitto pelaaminen, mutta kyse... Se on ehkä semmoinen asia, mitä ei tule edes ajatelleeksi ennen kuin se menettää ja sitten huomaa, että hei, miksi mulla ei ole mitään tuntumaa tähän peliin. Siis jo Pleikka kakkosen Tony Hawkeessa muistaa sen, että jos tuli joku vika tärinän loppu ohjaimesta, niin se oli tosi vaikeaa, koska sä et enää tuntenut näpeissä, että milloin sä oot grindin päällä ja milloin et. Ja sitten jos sä olit tipahtanut siitä grindin päältä ja kombo oli katkenut, niin sä huomaat sen heti ja kerkeet vielä siinä millisekunnissa vetämään manuaalin päälle, että kompo ei katkee siis ennen kuin tiput maahan. Ja jos tärinä lähti pois, niin sit sä et pystynyt tätä enää tekemään. Ja se... En tiedä, kuka mastermind keksi, että pistetään ohjaimet tärisemään, mutta nerokas ihminen. Että siitä saatte PC-jatka täriseeksi näppis ja hiiri, häh? No ei kai. Piti vähän sekoittaa soppaa, sori.
Game over. Eiköhän tässä ollut meidän Motorracer 2 ja random höpinät. Mutta ei mitään. Palatkaa takaisin kanavalle. Uutta video tulee tasaisin väliajoin. Ja kiitos katselusta ja morjens.